Kato, morjens. Tultiin pankin jätkien kanssa tänne Teneriffalle keittaa ja vaihdetaan nyt saman tien niinku dekki. Tää ihan himmeet hommua, mut katsotaanko myös grippiä messissä. No olihan tuo. Miten tää toimii? Maltti on valttia ja huomenna on hyvät spotit. Mennään Etelä-Amerikassa Plazalle. Siellä pasase on hyvä olla. Se on melkein nimetty mun mukaan El Blazane. Tällä se menee aika näppärästi. Vähän painellaan. Pannaan tonne lattialle. Hypitään. Saadaan aika tasaisesti. Kiva. Hyvä. Sitten ruvetaan vähän siistiä tästä pikkuhiljaa. Mitenhän se nähtyis? Joo, mä kannan vähän terävempää veistä kehiin. No, taitaa olla grippi vähän tiukasti. Kiinni. Otetaan vähän auki noin. Noin, tuolta vähän vielä siistetään. Pieni biitti pois. Hotellisiivoojalla on tosi kiva yllätys täällä, kun grippi ja kaikkea joka paikka töissä. Noin. Siinä on grippi paikallaan. Sitten jakso numero 2, niin ruvetaan hieromaan. Täällä kamppeen tuulilla käydään sitten läpi tää reuna, niin se pysyy sitten jämähtää toi kulma teillä helpolla. Mutta ei tää gripi laittaa sen ihmeellisempää. Katsotaan trukit sitten part 3 tai joku, millä saadaan tehtyä pieni jälki tonne. Sen kuulee, kun se tulee. Laitetaan ristipää. Vähän hierotaan. Saadaan auki nää ruuvireijät. Sitten ruvetaan tunkemaan näitä voltteja läpi, jos jaksaa jotenkin. Sitten sen jälkeen tulee aika tarkka vaihe. No. Katsotaan miten päin dekki on taas nousee, eli etutrukki sinne. Etutrukki. Sitten tää on tärkeä vaihe. Ei panna väärinpäin, panna ne oikeinpäin siihen. Varmaan jokainen skeittairi on laittanut joskus väärinpäin, niin se on aika ärsyttävää. Ei siinä. Tällaista on. Vähän ruuvit kiristellään näin paikalle. Katsotaan part 4 jossain vaiheessa. Loppukiristys. No niin, ja Bruce Leen tahtiin kieritetään
ruuvia. Ei kannata tää tuulin kanssa vielä, koska nyt kun sä vedät tällä, niin se pureutuu tonne gripin sisään paremmin, kun sä pyörität tosta. Ja sit lopuksi vasta kiristetään tuulilla se kohille. Ja noin tehdään jokaiseen 8 ruuviin. Kiitos. Sitten on kompletti kasassa ja sit voidaan lähteä skeittoon.